No ne. Heti kun tuota käynnistyy uudestaan, niin... After party! The Fautik Bayou area has lost 63 acres of marshland due to saltwater intrusion. No niin. Eli. Nyt mä seuraan tässä ohessa, että... Näyttää muutenkin kaikki olevan niin kuin ihan haettua tavaraa jo. Mutta se mitä me voidaan tehdä on nyt lähteä etsimään tuo avaamaton paikka. Täällä on nämä Fautik-bajun suunnalla tota. Crawfish Bay. Hienoa, mahtavaa. Katsoo täällä näitä numeroita, paljon mä olen täältä hakenut näitä alueita, niin tää on sillä, että mä oon just sen verran, mitä on pitänyt hakea. Sit Crawfish Base. 9%. Ah, täällä on tämmönen. The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf. Hammerhead, moro.
The ocean waters are driven constantly by tides, currents, and Saudi-owned super yachts. Construction bite. Noni. Katsotaan, että mitä tästä tulee. Huomaan muuten, että mulla on ehkä vähän alhaalla tuo kamera, niin mä nostan sitä. Noin. To see this area is to witness the inability of the hydrosphere to support the growth of humanized landscapes along the Gulf. Sprouting up these past few years. Put some of my own money in this. I'm gonna be a laser tag fun park. Marveled at how quickly the Gulf Stream allowed him to travel back to America after his many Parisian whoring expeditions. No niin. Sitten. It seems Port Clovis has forgotten all about its rogue shark for now. Oho. Orka. It's necessary for the bull to be cautious, as killer whales are well-known predators of several shark species. Aha.
Satana, täällä on näitä, jotka niinku haastaa vähän enemmänkin. Oi, tuolla on jotain. Yksi luola löydetty. Ja siellä sisällä absolutely fucking nothing. Open up your birthday present. The box of fucking nothing. Turns back to this place of centered call. For the death of the Long a haven for small government ideologues, Port Clovis prides itself in its lax amusement park safety standards. Tänne jotain kiertoreittiä. Entäs? Jostain syystä nyt vähän jumittunut tää peli mulla. Vähän niin kuin jumissa itse tässä. Mitä vittua tässä pitäisi mukaan olla? Onko se jossakin tuolla niinku
alla jossain. Niin tietysti. Ainahan voi tehdä näinkin, jos haluaa. Jos haluaa tota noin kaikki. Otetaan siitä. Mikäs mappi se? Mikäs mappi? Se oli tämä. Tämä näin. Siirrytään tänne. The shark returns to the grotto to focus on personal transformation. Voitaisiin miettiä, että missä täällä voisi olla. Voi voi. Oliko mulla täällä tota... Kaikki noi liikenne... Tai noi... Rekisterikilvet. This protein supplement has zero additives, so the shark doesn't have to worry about hidden artificial colors or flavors. Mm-hmm.
Noin. Mä yritän siis kaikki nää niinku näkyvät paikat löytää täältä. Jaha. The Golden Sources. Joo. The shark returns once again to her safe haven. Mikä hakee kahvia? Terve. Oho. Sharks, like people, can get a tan. Although it's doubtful this shark is here in pursuit of the perfect prize. While it can be fun to explore the land, it's always best for sharks to stay wet and oxygenated. The woodle or we everyone should get some polarized lenses.
sitten. Demonstrates the importance of getting enough minerals in her diet. A grouper feeding makes for a fascinating, if not slightly nauseating, spectacle. Löytyisikö näitä mitään muuta? No niin. Noin. Täällä on jotain. Golf ball diving is an exciting and growing field where you can risk alligators and venomous snakes for 7 to 10 cents per ball. The members of Baton Tordu who commissioned this piece apparently found it whimsical. Whereas if you ask me, it's a little trite and unimaginative. Hmm.
hockey sticks are still legal according to Baton Tordu course rules. But not for long, if membership director Doug Thompson has anything to say about it. Shark is a sort of super scavenger, completely lacking in what may be called dietary discrimination. Every shark, no matter how small or docile, is anatomically a potential source of danger. Somebody's drinking team has a drowning problem. Depending on its mood, a shark can be slow and cunning, or quick and terrible. Be a gopher. Damn, if I didn't like sinking sharks, a lot more than sinking putts. Hey, who's in the mood for a bounty? Follow me. All I see is Sora. Water's murkiness, or turbidity, can significantly raise the risk of a shark attack. The battle is over, but the war goes on. Yep. The appetite of this shark is nearly insatiable. Kyllä siis me taistella tässä niinku noita ylimääräisiä. Mä voisin toki tehdä tänään aina omallakin ajalla. Ja sitten kun ensi viikolla tuo Trutcast julkaistaan, mikä tulee tähän, joka on periaatteessa tarinaa jatkoa. Ja lisäkampanja, niin niin voitais se sitten striimailla kanssa. High-fat fare like this to help fuel her reign of terror. Most know him as the friendly face of Captain Weeky's Fish and Chips. In real life, the pirate was a genocidal monster who murdered and enslaved thousands. Hmm.
Niin mä varmaan tuun tekemäänkin tässä näillä näkyminen, että jos tänään ei... Tänään on vähän hiljaisempi päivä muutenkin, niin... Until local police departments settle a dispute over jurisdiction, these two remain a popular attraction for selfie-seeking snorkelers. Versus dolphin, orca versus giant squid, boat versus pylon. When establishing dominance, the contest is usually a deadly one, with survival as the prize. Sitten. Ottakaa huomioon, että mä otan kaikki nämä näkyvimmät täältä, eli... Eli jos on jotain semmosia piilossa olevia, mistä, mitä mä en näe täällä, niin niitä mä en edes ota. Sitten mun pitää ottaa kyllä läpi pelua Pasalle, jos tää alkaa mennä siihen, että meikäläinen joutuu Googlen kanssa etsiä ja striimaamaan ja etsimään. Bull sharks have a habit of gobbling up anything that finds its way into the water. We appreciate the grant from Sunshine Solutions that made this show possible. We'd also like to remind viewers that mass cloning and gene editing for today's military is safer than ever. Scavengers of the sea are vital in cleaning the ocean floors of edible and semi-edible detritus. Conglomeration of stuff will end up in the stomachs of sharks. No just täällä mitään noita näkyviä vielä. Onhan tuolla noita license plateja, mutta niistä ei tällä hetkellä ole mitään apua.
看到了。Random mutations are random. They require large amounts of mutagens as a catalyst.Shark is never one to pass up a fat fiesta. Väärä puoli. No Prosperity Sandsinkään ei kannata ehkä enää mennä meikäläisen. Eli mä varmaan teen sillä lailla, että mä jatkan tästä varmaan itsekseni tästä, ja sitten kun mä saan sen DLCn hommattua, eli tänne Man Eaterin DLC on tuossa ensi viikolla, niin mä varmaan striimailen sitten sen. Sitä sitten striimaillaan. Se me pelaillaan läpi sitten. Mut joo. Mä en oo laittanut sitä ending screeniä valitettavasti. Vaan mennään ihan tällä mitä mulla tässä on. Ja mä lopettelen pelin tähän ja lopettelen striimi tähän. Bye bye.